Sitten mennään Real Magic No Edits 10. Ladies and gentlemen, this is Magic! This is Magic! This is Magic. Mä halusin, että Real Magic No Edits 10 on pikkusen erilainen kuin kaikki muut, ja mulla onkin ajatus, että aina kun tullaan tasakymppiin, niin mä hieman sitä vaihdan tyyliä jollain tavalla, yllätän sitä mun core-yleisöä. Eli tehden jotain, mitä sitten porukka ei välttämättä odottaa, että seuraavaksi tapahtuu. Toisaalta nyt kun mä aloin miettimään, niin oikeastaan kaikki mun videot nyt jollain tavalla on aina vähän yllättäviä suhteessa edelliseen, kun ei voi oikein tietää, minkälainen temppu sitten tulee. Mutta joka tapauksessa halusin tehdä yhden tämmöisen musiikin tahtiin tehtävän videon ja palkkasin nämä kyseiset temput sitten tähän videoon. Kaikista suurin prosessi tätä kyseistä videota oli säveltää tämä musiikki. Mä käytin tähän tekoälytyökaluja, mutta kuitenkaan se ei ihan yksinkertaista ole tehdä tuommoista biisiä, niin mä sitten tein paljon erilaisia versioita ja sitten editoin niitä ja halusin, että se musiikki on tietynlainen ja laitoin nyt sitten teemaksi This is Magic, eli tämmönen kunnianhimoinen bängeri, vähän niin kuin tribuutti taikuudelle, kuten mä itse näen ton video, että se on tämmönen kunnianosoitus Magicille. Siinä on vähän erilaisia temppuja. Alussa oli silkkiliina mikkiständin läpi, joka on todella kova temppu, ja Suomessakin on jotain taikureita, jotka sitä esittää live-tilanteessa ja huipputemppu. Ja sitten sen jälkeen tuli sormuksen leijutus, sen jälkeen tuli tää silkkiliina ilmestyväksi, sinne ilmestyi keppi käteen ja sitä pyöriteltiin. Mä oon aina halunnut kuvata sen. Siis se on klassikko taikuuden, siis se on klassikko efekti, että se ilmestyy se tikku käteen, ja mä oon aina halunnut sen tehdä. Mulla on jopa ollut sellainen fetissi siihen, että mä haluan sen tehdä. Mutta live-tilanteessa sitä, mun mielestä se on todella omituinen konsepti, että sulle ilmestyy se tikku käteen. En oo esittänyt. Sitten videollakin, niin jos sen esittäisi pelkästään yksittäisenä, niin se on vähän että palaa, että no nyt siihen se ilmestyy. Mutta sitten tähän kyseiseen This is Magic-konseptiin mulle, että ai että nyt mä teen, että silkkiliina kepiksi, fum ja volaa. Ja sitä oli tosi kiva kyllä kuvatakin. Itse asiassa siinä kyseisessä tempussa tapahtui paljon semmoista, että kun mä sain ilmestymään sen kepin, niin sitten se kun mä pyörittelin sitä, niin se lentelikin sitten ympäri mun studiota se keppi, ja mä varmaan otin sitten joku 150 vetoa, että se näyttää siltä, että tän kehtaa julkaista. Sitten loppuun oli tämmönen kortin vänis. Ja tää onkin nyt sitten vähän erikoisempi juttu. Meinaa se kortin vänis, mikä siinä on, niin se ei ole mikään tahansa vänis. Ja siis ihan niin kuin oikeasti, jos sä mietit sitä, että meillä on kortti ja mä puhallan siihen ja se muuttuu konfetiksi, niin se ei ole ihan tämmönen niin kuin perinteinen korttivänis. Eli siis kortteja ei kadoteta tolla tavalla. Ja mä olin tosi ylpeä siitä, miltä mä sain sen näyttämään tuossa lopussa, kun se on todella tyylikäs, kun se kruunaa sen musiikin kanssa. Pum! Ja se vaan katoaa. Ja mä katsoin sitä ediittipöydällä ja mulle, että vitsi toi näyttää kyllä hyvältä. Ja olin tosi ylpeä sitä, että miten mä sain sen sitten siihen purkkiin. Eli tässä nyt esiintyi tämmöistä erilaista visuaalista taikuutta, 4 zipaletta. Oli tää sormuksen leijutus siinä. Se on mulla aika pitkän aikaa ollut repertuaarissa, mä oon esittänyt sitä kanssa. En nyt ehkä sano sitä uran alusta asti, mutta pitkän aikaa kuitenkin sitä kyseistä sormuksen leijutusta, ja se on aina todella vähäin näköinen, mutta ehkä tässä vuosien varrella mitä temppujen kanssa tapahtuu sillä tavalla, että mitä enemmän sä esität jotain juttua, niin sun suhde siihen saattaa muuttua. Ja varsinkin alussa jotkut jutut, kun sä alat niitä taikurina esittämään, niin sulla saattaa syntyä semmonen vähän niin kuin ensin rakkauden tuulahdus siihen temppuun, mutta sitten vuosien saatossa saattaa sitten vähän himmetä, niin tuon sormusjutun kanssa mulla on käynyt silleen, että oli kiva siihen kuvata, mutta ei herättänyt itsessäni sen enempää kiksejä. Mutta mitäs sä olit tästä mieltä? Mitä tykkäsit tämän kaltaista videosta?